Tommi Tikka, tiukan rypistyksen jälkeen pari päivää vapaana, tekikö huili hyvää? No joo, kyllä teki, että oli ihan tiukka viikko tosiaan viime viikko. Ja tota, saatiin sitten vähän huiliin tuohon ja eilen otettiin päiväreenit ja tota, nyt taas sitten lähdetään Raumalle taistelemaan. Lauantaina oli aika hyvä ottelu fyysistä sporttia vastaan. Tosiaan varsinkin kun ajattelin, että oli aika tiukka viikko takana, niin tota, miltä tuntui kentällä? No ihan yllättävän hyvältä, että tota, en ole itse noita 4 pelin viikkoja niin juurikaan pelannut. Et edellisellä viikolla joutui olemaan vähän sivussa siinä, niin tuli, kun oli 4 pelin viikkoa, niin pelasin vaan 2 itse niistä. Et, mut, ihan hyvin jaksoja, ja tota, niin oli kyllä kiva pela. Sä tunnut olevan aika ytimessä ottelussa kuin ottelussa, niin miten sä sytytät itsesi peleihin? No mä otan oikeastaan aika iisisti ennen pelejä. Kyllä mä saan, sit kun menee tuonne askiin, niin saa sen sytkerin sieltä. En mulla ole mitään semmosia niinku, kovin niinku, tiettyjä juttuja, miten mä lataisin ja näin. Mutta totta kai niinku, keskittyy hyvin ja näin, mutta niinku, niin, aika iisisti otan kuitenkin ennen pelejä. Joo. Tänään matkataan Raumalle. Tässä vaiheessa kautta on aika harvoin näin auki tämä lopullinen sijoitus runkosarjan osalta. Niin onko se vaikuttanut siihen, että miten on latautunut näihin peleihin tässä? No ei, silleen ei tullut hirveästi tuijoteltua tuota sarjataulukkoa nyt. Mutta tiedetään tietenkin mikä tilanne on, että joka pelillä on iso merkitys ja näin, mutta turha tässä sen enempää lähteä miettimään mitään, että niin peli kerrallaan vaan lähdetään painamaan. Tänään on hieno mahdollisuus Rauma. Lukko taistelee kynsin hampain myös playerin paikasta ja myös heille ne pisteet on tosi tärkeitä. Minkälainen kamppailu on tulossa? No kyllä, Lukko antaa aina kovaa painetta, varsinkin siellä kotiaskissa. Onhan niillä niin laadukas joukkue ja paljon taitoa siellä. Pitää ottaa vähän vauhtia ja aikaa ja tilaa pois niiltä, niin mä uskon, että silloin me ollaan vahvoilla. Toinen tuplaviikonloppu kotona vastassa KK ja Saipa. Kerrotko vielä oman näkemyksesi siitä, miksi kannattaa tulla viikonloppuna hallille katsomaan näitä otteluita? No kyllä, mä uskon, että me vedetään aika vauhdikasta fyysistä lätkää tuolla taas, niin tota, kyllä sitä kannattaa olla katsoa. Nyt on uudet kaverit tässä pari viikkoa mukana. Minkälainen fiilis joukkueella on pukkarissa? Tosi hyvä, että on kyllä tullut hyvin uudet jätket sisään ja tota, niin, ei mitään, meillä on ihan loistava fiilis tuolla noin ja kiva lähteä playereita kohti. Kiitos Tommi, ei muuta kuin tsemppiä Raumalle. Kiitos.